Hyvää iltaa ja tervetuloa mukaan Vartti parisuhteiden lähetykseen. Mä oon Koppelomäen Ilkka, itsensä johtamisen valmentaja ja nyt te saa mitä haluat kirjojen kirjoittaja. Ja myöskin elämäsi parisuhteiden videokurssin tekijä. Tässä siis idea on, että joka torstai otetaan vartti sille, että jutellaan parisuhteen aiheesta. Ja tarkoitus, että voitte katsoa yhdessä ja sitten keskustella siitä. Tai saa toki katsoa myöskin yksi. Tänään aiheena on omien ja yhteisten unelmien toteuttaminen. Jutellaan siitä varttia kaksi yhdessä tässä ja sen jälkeen päästä yhdessä juttelemaan. Ja sori, että tänään aloitin vähän normaaliin myöhemmin. Yleensä siis mennään 8:30, mutta ilmoitin tästä, kun meillä meni pojan kanssa vähän ilta pitkäksi ja olin sitten nukutushommissa tässä. Ja sitä kautta nyt sitten taas vaimon kanssa toi parisuhdeaika siirtyi vähän eteenpäin, mutta tämän liven jälkeen mäkin pääsen viettämään sitten parisuhdeaikaa. Tää aihe, mikä on tänään, niin mä oon ihan älyttömän innoissani tästä. Tietysti unelmien toteuttaminen ja niin, kaikki unelmiin liittyvä juttu, niin se on itselle tosi tärkeä asia. Ja toisaalta se on just näiden mun kirjojen Saa mitä haluat kirjojen ydintä. Siis nämä kirjat on paljon muuta ja koko tämä Saa mitä haluat -konsepti kuin unelmien toteuttamista. Mä sanon, että se on, niin kuin aina korjaan sillä tavalla, että joo, näissä puhutaan paljon unelmista, mutta tärkeämpää on se, että miten tehdään arjesta siistiä. Mutta jos kaipaatte työkaluja unelmien toteuttamiseen, niin Saa mitä haluat on siihen liittyvä juttu. Ja nytten toinen, millä me itse asiassa mun vaimon kanssa toteutetaan unelmia, mietitään niitä, niin on nämä mun jatkokirjat, nämä elämäsi kirjat. Tässä on itse asiassa, tämä ei ole mun vaimo, mutta vaimolla on tämmöinen vaalea versio tästä elämäsi kirjasta ja mulla on tämmöinen tumma. Ja sitten yleensä me mietitään näitä vähän niin kuin omalla taholla ja sitten puhutaan näistä, että mitä mulla on kirjattu näihin kirjoihin. Ja esimerkiksi vuodenvaihteessa me olisimme semmoista yhteistä aikaa, että mietittiin, että mikä olisi meidän unelmien vuosi. Ja nämä siis ihan nopeana näytöllä, nämä on tämmöisiä niin kuin suunnittelukirjoja, mihin kumpikin voi luoda niitä omia suunnitelmia. Mutta ei mennä niihin tarkemmin, mutta toinen niin kun siis semmoinen pohja, mitä me käytetään sekä arjessa niin kun isojen juttujen suunnittelemiseen, mutta myöskin niiden pienien juttujen suunnittelemiseen. Tänään oikeastaan, kun tässä olisi paljon erilaisia aiheita, mitä puhua unelmien toteuttamiseen liittyen, se mikä tähän aika usein nousee on se, että mitä jos on erilaiset unelmat, että toinen haluaisi tohon suuntaan ja toinen tohon suuntaan. Mutta enemmän mä haluaisin tänään painottaa sitä, että kuinka tärkeää on se, että on yhteisiä unelmia, kuinka ne yhteiset unelmat tuo niin kuin teitä yhteen. Ja nyt voi olla, että teillä on jossakin vaiheessa ollut yhteinen unelma. Esimerkiksi tämä mikä mun ympärillä nyt, eli siis meidän koti, niin tämä oli meidän yhteinen unelma. Tässä tuli itse asiassa eilispäivänä tasan vuosi täyteen siitä, kun me muutettiin tähän asumaan ja ostettiin tämä koti meille. Ja tämä oli semmoinen, mitä parisen kuukautta sitä käytiin katsomassa ja ihastelemassa ja niin kuin järjesteltiin kaikkea siihen, että päästiin lopulta muuttaa tänne. Ja niin kun musta tuntuu, että se koko prosessi, se oli toisaalta niin kun talo-ostaminen ihan iso juttu, niin se myöskin välillä tuntui, että se vei myöskin erilleen, mutta ennen kaikkea tämä oli semmoinen, mikä toi meitä yhteen, kun me yhdessä suunniteltiin tätä, yhdessä fiilisteltiin tätä. Ja sillä mä sanoin, että unelmien toteuttaminen se yleensä tuo yhteen, mutta voi olla myöskin haastavia unelmia toteuttaa. Ja niin kun me ostettiin valmistaloa, mutta ehkä justiinsa semmoinen talo, mikä rakennetaan, rakennusprojekti, niin se voi olla yhteinen unelma rakentaa yhteinen talo, yhteinen koti, mutta se voi olla samaan aikaan, siis vaikka se on ihana unelma toteuttaa, niin se voi olla semmoinen, mikä vie niin kun erilleen hetkellisesti. Ja tämä on vähän niin kuin metafora nyt kuitenkin tässä tapauksessa se talon rakentaminen unelma. Eli mikä tahansa muukin unelma voi olla sellainen. Se voi olla joku, että päätetään vaikka toteuttaa yhdessä maailman ympäri matka. Tällä hetkellä siitä voi unelmoida, sitä on vaikeampi toteuttaa tällä hetkellä. Mutta semmoinenkin iso juttu toteuttaa, mihin pitää järjestellä kummankin töitä ja raha-asioita, ihan kaikkia asioita elämässä, niin se voi olla, että se aiheuttaa myöskin konflikteja siinä. Eli unelmat ei pelkästään tuo yhteen, mutta toisaalta
niin kun, mä koen sen niin, että kun se on se matka, mitä, että siellä on niitä konflikteja, mutta kuitenkin yhdessä jollakin tavalla toteutetaan jotain yhteistä päämäärää, niin ne kaikki eri vaiheet kuuluu siihen matkaan ja se koko matka yhdistää. Myöskin se siis yhdistää, kun on välillä niitä haasteita ja sitten yhdessä selvitetään ne. Eikö vaan, että niin kun loppujen lopuksi vaikka voi olla, että tuntuu välillä siltä, että haluaa välttää riitoja, niin riidatkin on niitä, jotka loppujen lopuksi sitten yhdistää. Ei välttämättä just sillä riidan hetkellä, vaan siitä, että kun päästään sen riidan yli ja tajutaan, että hei, me selvittiin taas tää juttu. Ja sillä mä sanoisin näin, että yhteiset unelmat, mutta ei tarvii eikä kannata pelätä sitä, että mitä jos siellä tulee haasteita matkalla, mitä jos nyt tulee hirveä tappelu sinne, että meillä tulee vaikka erimielisyys, että sen unelman toteuttamista, toinen haluaisi toteuttaa sen toisella tavalla ja toinen toisella tavalla. Esimerkiksi talossa voi olla näitä mielipiteitä, että miten halutaan asioita menevän. Siis ne kuuluu asiaan. Ja se voima on siinä, että yhdessä löydetään ne ratkaisut tai toinen keksii sen ratkaisun ja päästään taas sitä eteenpäin, niin siitä tulee se iso yhdistävä voima. Mutta mun kysymys oikeastaan teille on, että onko teillä yhteisiä unelmia? Semmoisia unelmia, mitä te haluatte yhdessä toteuttaa. Onko se semmoisia, mitkä on joskus ollut, mutta ei ole tällä hetkellä? Ja jos on jotain semmoista, mikä on ikään kuin joskus ollut, mutta ei tällä hetkellä, niin mä haluaisin jollakin tavalla inspiroida, kannustaa siihen, että ottakaa yhdessä semmoinen hetki. Ja se voi olla ihan nyt, että fiilistelkää, että mitä olisi siistiä toteuttaa yhdessä. Ja niin kuin unelmathan voi jakaa moneen eri kategoriaan. Tarkoitan siis sitä, että se voi olla myöskin arkiunelmia. Se voi olla niitä elämänpituisia isoja unelmia. Se voi olla mahdottomia unelmia. Siis unelmointi saatetaan niin kuin usein vetää johonkin yhteen kategoriaan. Mutta mä yleensä puhun näistä vähintään kolmesta kategoriasta. Ja te voitte fiilistellä sitä, että hei, että jos maailmassa voisi tehdä ihan mitä vaan, niin mikä olisi siistiä? Silleen, että joo, että niin kuin, jos voisi tehdä ihan mitä vaan, niin ei mä haluaisi käydä sun kanssa kuussa. Ja sitten saattaa olla, että kumpikin pidetty sitä ihan järjettömänä ideana ja sille saa naureskella ja silleen. Mutta se pointti ei ole se, että se unelma tarvitsisi toteutua, vaan se, että yhdessä unelmoidaan. Ja luodaan yhdessä niitä unelmia, josta tulee semmoinen iso yhdistävä tekijä. Sitten on niitä elämänpituisia unelmia, joita voi niin kuin, että unelmoidaan vaikka siitä, että vietetään koko elämä yhdessä tai yhdessä istutaan vanhainkodissa tai ollaan tietyn ikäisiä ja sitten on 17 lasten lasta ja lasta polvilla istumassa tai jotain muuta. Et mietitään semmoisia, että niiden toteutumisen voi mennä niin kuin vuosikaudet, mutta fiilistellään sitä, että mitkä on niitä semmoisia yhteisiä unelmia, mitä halutaan jossakin vaiheessa toteuttaa. Ja sitten tosiaan niitä arkiunelmia miettiä, että mikä olisi semmoinen unelma, mitä me voitaisiin toteuttaa vaikka tällä viikolla. Se voi olla niin kuin se, että vitsi, meillä on pitkä, niin kuin, tämä on nyt vaikka aito tilanne niin kuin meidän suhteesta, että mä asutaan täällä maalla ja meillä on kauppaan, siis isoon kauppaan, niin puolen tunnin ajomatka. Usein vaimo käy kaupassa. Ja tällä hetkellä esimerkiksi mun semmoinen arkiunelma on se, että päästäis käymään ruokakaupassa yhdessä. Eli tää voi olla sillä tavalla, että että hänellä on niin kuin asioita, mitä hän on lähtee hoitamaan ja mulla on sillä aikaa töitä täällä, niin sit mä en vaan pääse siihen kauppareissun mukaan. Niin mun arkinen unelma on se, että me päästään yhdessä käymään Prismassa. Ja tämäkin on hauskaa, koska hauska ajatus sinänsä, että niin kuin, joskus mä oon unelmoinut siitä, että mun ei tarvitse käydä kaupassa. Että ruoat vaan ilmestyy. Ja tietyllä tavalla tällä hetkellä se itse asiassa toimii, että me ollaan jaettu tätä sillä tavalla, että vaimo tykkää käydä kaupassa, niin hän hoitaa sen. Mutta mun iso unelma on se, että me päästään tekemään se taas. Ei monen viikon käyty yhdessä kaupassa, että päästäis tekemään se yhdessä. Lähikaupassa ollaan käyty yhdessä. Siis, että ne arkiunelmat voi olla ihan arkisten asioiden ympärillä. Ja tosiaan edelleen painotus, että mä näen sen yhdistävän tekijän unelmoinnissa niin kuin tavallaan siinä kahdessa osassa. Että toinen on se unelmointivaihe, että fiilistellään sitä unelmaa,
mietitään, miten se voisi olla paras mahdollinen unelma. Ja toinen on sitten se toteuttamisvaihe. Ja tietysti, jos jaattaisi tämä kolmeen osaa, niin kolmas on sitten sit jollakin tavalla toteutetaan unelma. Liian paljon näen ihmisiä, jotka toteuttaa elämässään unelmia, mutta eivät sitten jollakin tavalla juhli niitä unelmia ollenkaan. Ja mun mielestä on tärkeää, tämä on se mitä mä puhun, saa mitä haluat valmennus, se juhlinnan tärkeys, että juhlitaan onnistumisia, sitä mitä on saatu aikaa ja myöskin sitä, että me ollaan jollakin tavalla menty eteenpäin ja juhlitaan myöskin epäonnistumisia. Että jollakin tavalla tuodaan sinne sitä juhlaa. Mitä juhlat yleensä tekee? Eikö vaan ne yhdistää? Ja mitä paremmin osataan juhlittaa ja juhlistaa jotain, niin yleensä sitä enemmän se yhdistää. Muista aina, kun tulin, mä olin aikoinaan Amsterdamissa yhdessä koulutuksessa, ja tämä oli se vuosi, kun Suomi voitti jääkiekossa maailmanmestaruuden. Ja kun mä tulin takaisin Suomeen, niin täällä oli ne juhlat käynnissä, tai itse asiassa oli jo päättynyt, ja mä näin sitten niin kuin telkkarin uutisista sitä, että miten se oli yhdistänyt kaikkia ihmisiä tämä voitto. Ja samalla tavalla näet, kuinka se voi olla niin kuin tosi siisti yhdistävä tekijä parisuhteessa, kun juhlitaan myöskin sitä, että ollaan saatu viety jotain unelmaa eteenpäin. Ja sitten, että loppujen lopuksi sitä juhlistetaan. Ja meillä on sellainen kippistelytapa, että esimerkiksi tänään me ei ehditty kunnolla tehdä tämä eilen, niin tänään me otettiin yhdessä ihana vaimoni tehnyt semmoisia erikoispipareita ja keksejä ja sitten me otettiin semmoinen hetki, että me oltiin yhdessä tässä koko perhepöydän ääressä ja me kippistettiin pipareilla ja juhlistettiin sitä, että me ollaan vuosi oltu tässä yhteisessä unelmassa, yhteisessä kodissa, mistä kaikki tykätään. Ja nytten siis se, että kaikkia niitä unelmia niitä voidaan juhlia matkan varrella, kun me yritetään ja tarvotaan eteenpäin. Ja myöskin sitten silloin, kun se toteutuu ja myöskin jälkikäteen. Ja sillä tämä voi olla myöskin, että jos tuntuu siltä, että nyt on vaikea vaikka keksiä uusia yhteisiä unelmia, niin katso taaksepäin. Ja niin kuin muistella, että mitä kaikkia siistejä hetkiä teillä on ollut yhdessä. Jos olette olleet pitkään yhdessä, niin olette todennäköisesti ehtineet toteuttaa todella paljon unelmia. Ja minkä takia mä puhun muuten tästä aiheesta, niin sen takia, että kaikki ei uskalla unelmoida, tai se unelmointi jää tietyn iän jälkeen. Ja mun mielestä ihmiset kuolee siinä vaiheessa henkisesti, kun unelmointi loppuu. Ja siksi mä haluan muistuttaa, että se on tärkeä elementti myöskin parisuhteen hyvinvointia ja sitä, että parisuhde kukoista. Niin sillä, kattokaa myöskin taaksepäin. Mitä unelmia te olette yhdessä toteuttanut? Ja fiilistelkää niitä jälkikäteen. Mä tiedän, että teillä on puhelimessa tai kaapissa olemassa joku valokuva-albumi tai joku, missä on valokuvia. Siellä on todennäköisesti kuvia niistä yhteisistä unelmista. Ja niitä kuvia ehkä tulee liian harvoin katsottua. Niin se, että yksi tapa fiilistellä niitä menneitä unelmia, että kaivetaan ne videot tai kuvat, missä on niitä unelmien toteutumisia. Ja muistellaan palata niihin hetkiin, nauretaan ja iloitaan ja nautitaan niistä hetkistä, mitä on joskus ollut, kun on toteutettu jotain yhteisiä juttuja. Ja tämä voi olla, että jos on vaikea keksiä niitä unelmia, yhteisiä unelmia tulevaisuuteen, niin katso sitten taaksepäin ja sitä kautta hakee voimaa myöskin sinne tulevaisuuteen niiden yhteisten juttujen fiilistelyyn ja toteuttamiseen. Eli kysymys on siis myös se, että mitkä on teidän tärkeimmät ja toteutuneet unelmat. Ja muistutus, että niitä voi juhlia. Niitä voi ottaa vaikka joka vuosi juhlistaa. Että hei, päätetään, että tästä eteenpäin juhlitaan tätä asiaa. Joka vuosi me tehtiin tämmöinen unelman toteuttaminen. Meille tärkeä hetki oli meidän alkuaikoina oli se, että me mietittiin, että mitä tehtäisiin kesällä. Ja sitten päätettiin, että hei, olisi siistiä käydä Lofoteilla. Ja sitten mä sanoin, että joo, mennään Lofoteille. Ja sitten me päätettiin lähteä sinne. Me tehtiin ihan huikea viikonreissu Lofoteille. Ja mä tiedän, että mä tuun muistaa sen aina. Mä oon matkustanut ympäri maailmaa, mutta se on mun elämäni siisteen matka. Minkä takia? Koska mä tein sen tämän naisen kanssa. Ja se jäi ikuisesti mieleen. Siinä oli jotain semmoista, mitä mä en ollut ikinä kokenut ennen. Koskaan millään matkalla. Ja sitä on kiva fiilistellä sekä yksin että yhdessä. Ja hyvä. Nyt siis
Muistaakseni yhdessä aiemmassa näissä varttiparisuhteen livessä ja puhuin siitä, että mitä jos on erilaiset unelmat, miten se vie eri suuntaan. Kannattaa katsoa siis näitä edellisiäkin lähetyksiä, ne löytyy tältä Uskalla innostua IGTVstä. Ja sitten löytyy lisäksi mun henkilökohtaiselta YouTube-kanavalta Ilkka Koppelomäki. Voit käydä sieltä myöskin katsomassa niitä ihan viimeisimpiä, jos saatu lisättyä, koska siinä on ollut nyt joku häikkä, mutta kyllä me saadaan ne ihan varmasti myöskin nämä viimeisimmät sinne mukaan. Mutta joskus tässä viime syksynä pidin kanssa tästä samasta aiheesta. Ja tarvittaessa pidän jatkossa myöhemminkin siitä, koska se on yksi, mikä taas suhdetta vie erilleen, jos on ne erilaiset unelmat. Ja tärkeää siinä mun mielestä huomioida se, että kummallekin saa ja pitää olla niitä omia unelmia. Ja se, mikä mun missiona on ollut tässä kaikki nämä vuodet, tämä niin sanottu saa mitä haluat missio, se on se, että Suomi ei tulisi enää yhtään katkeraa vanhusta. Ja miten katkeruus tulee esiin, niin on se, että ei päästä toteuttamaan niitä haluamia asioita ja toteuttamaan niitä omia unelmia. Ja tämä voi myöskin näkyä siinä parisuhteessa. Siksi mä haluan kannustaa nyt tässä livessä pelkästään sillä, että tukekaa toisiaan niissä omissa unelmissa. Jos et saa anna sun kumppanin toteuttaa hänen unelmiaan, niin todennäköisesti hän on jossakin vaiheessa siitä katkera. Ja se ei ole hyvä teidän suhteelle. Sillä kysykää toisiltanne toisten unelmista, tukekaa toisianne toisten unelmista ja miettikää yhdessä, että miten ne pystyy toteuttamaan. Ja sen lisäksi, niin kuin mun ehdotuksena, miettikää siis näitä yhteisiä unelmia sekä tulevaisuudesta että myöskin menneisyydestä, mitä siellä on ollut. Ja juhlikaa niitä, sekä niiden edistymistä että niiden onnistumista. Hyvä. Toivottavasti tästä on tullut kivoja ajatuksia teidän parisuhteeseen. Laittakaa jotain merkkiä, mitä tykkäsitte näistä. Tämä on mun intohimo on jollakin tavalla miettiä sitä, miten kehittää parisuhdetta sekä omaa, mutta jakaa sitten näitä ajatuksia myöskin eteenpäin teille. Ja kiitos hei sydämistä. Ensi viikolla taas uusi vartti parisuhteelle. Myöskin lähestyy se, että toukokuun alussa tullaan pitää, se tulee olemaan etänä, niin tämmöinen päivä parisuhteelle. Meillä on tulossa myöskin liput pian myyntiin siihen, eli otetaan päivä silloin parisuhteen kehittäminen. Siitä tulee siisti päivä, siellä myöskin tehdään tietynlainen unelmointi. Siellä on minä ja sitten muita myöskin, paljastaa myöskin ne, että ketä meillä on siellä mukana tällä kertaa. Mutta siellä on aivan huippuja tyyppejä kertomassa, niin kuin inspiroimassa parisuhteeseen liittyvissä asioissa. Ja mä tiedän, että siitä tulee huippupäivä, minkä te saatte viettää kotona tai varatte hotellihuoneen vaikka ja seuraatte päivän ajan niin kuin, niitä ajatuksia ja pääsette juttelemaan paljon keskenään. Se on semmoinen treffipäivä, mutta semmoinen aivan erityinen treffipäivä, jonka tarkoitus on viettää parisuhdetta eteenpäin. Mutta mä kerron siitä myöhemmin lisää. Nyt olisi tärkeää, että ottakaa hetki näille unelmien miettimiselle. Joko nytten tai varatkaa sille erillinen hetki. Joka tapauksessa kiitos, että olit mukana tässä livessä. Ja tämä tulee nyt seuraavaksi tuonne IGTVn puolelle. Saa sieltä käydä myöskin katsoa, jos jäi, tai tulit vähän myöhässä mukaan. Ja me nähdään viimeistään ensi viikolla. Kaikkea parasta teille parisuhteeseen, iloa ja rakkautta ja nähdään. Moikka!